Enkä iso kääntö kolmannes erässä. 2-3-5-3 täällä Bratislavassa. Miten se tapahtui? No joo, oli vaikeat pari erää, mutta onneksi kolmanteen tultiin hyvin ja saatiin heti alivoimalla hyvää maalia ja sitten tätä pari muutakin 5-5, niin päätettiin tästä toka erätauolle, että ei tämä nyt näin voi mennä, että tullaan tänne näin pitkälle ja hävitään, niin näillä mentiin ja hyvin kävi. Kauden avausmaali, muutama peli tuossa saanut huilata, kuinka helppoa on vaikeaa se on päästä taas uudestaan vauhtiin? Niin, no, saanut huilata, mutta joo, ei ihan hyvältä tuntuu, että totta kai kun ei pelaa, niin vähän niin kuin pelitempo häviää tai niin kuin silleen, että vaikeampi tulla, mutta ihan hyvältä tuntui jalat ja oli mukava hyvään kenttään pääsi ja ihan hyvältä tuntui ja hyvin meni. Ja maalikin varmasti maistui. No kyllä se hyvältä tuntui tietenkin, mutta tärkeintä oli, että voitettiin. Hei, 3 pinnaa tältä rundilta voi varmaan olla ihan tyytyväinen tulokseen, vaikka tietysti ei ollut ihan ehkä pelistä sitä parasta jokeria. No joo, vaikeat pelejä oli kyllä molemmat, että ei mitään niinku läpijuoksia tietenkään niinku ei sarjassa ikinä olekaan varsinkaan vieraissa, mutta totta kai 3 pinnaa 4 niin on hyvä tulos ja mennään eteenpäin ensi viikko. Niin, hyvällä fiiliksellä maanantain kotiyleisö eteen, millaisia odotuksia sinne? No totta kai mukava tulla kotiin takaisin ja Sochi, hyvä joukkue ja totta kai odotetaan, että tulee väkeä mökki ja otetaan 2 pinnaa himaa maanantain. Onko viime keväältä jäänyt playoff-sarjasta jotain pieniä taistelupareja, mitkä ehkä uusiutuu nyt maanantain? No en tiedä, sen näkee sitten, mutta en nyt lähde mitään taistelupareja veikkaa, mutta palataan joukkueen ja otetaan pinnat kotiin. Kiitos.